Niin, huomenta vaan. Se olisi provinssi päivä numero 2 läyskäynti. Vähän tuli nukuttua pitkään, kello nyt on vähän välillä 11.20 vai 11. Tämä pitäisi alkaa aamukahvin keitto. Ajattelin just, että pääsis täältä kämpiltä. Aika bussilla on joskus vartin kämpinyt matkapussipysäkille, niin sitten päästään bussilla matkakeskukseen. Ainakin tänään, huomisesta nyt muista, että kai se lauat ainakin menee ihan samalla. Tämä onkin vasta perjantaa. Kyllä. Töitä aletaan aamu palan tekoon. Ota koko muu paahtoleipää. Näitä kauratyynyjä. Joo. Mikä se tykkää, että se on vasta lauhetta? Sitä pitää mennä. No niin, nyt lähdettiin kävelemään bussille. Se ei ole pitkä matka bussipysäkille. Päästään hyvin. Lähdetään lyhyellä bussilla keskustaa ja sieltä sitten festaripussilla festarialueelle. Tää? Se varmaan on. Että se pitäisi niinku muita tulla. Pitääks me nostaa lippu? Ei. Kun toi Härmän liikenteen, niin se pitäisi mennä toi... Tää ranneke. Niin tos on Ilona, joo. Kato, tossa on se bussi, kun se on. Joo, käytiin tos S-Marketista hakemassa vähän festarijuomaa ennen kuin menee festarille. Nyt pitäisi lähteä katsoa toi joku paikallinen bändi Kronoform olisi siellä, oliko se Helsinki Stakella. Niin sitä lähteä katsoa. Vöyhä aloittaisi Karlingin silloin, mutta mä tain lähteä katsoa sitä Kronoformia, niin on vaan puolen tunnin se slotti, niin lähtee sen katsomaan sinne. Tää on nyt tää toiselta puolelta pääsee kans niinku kulkemaan täältä, mutta mä en itse käynyt eilen, likat kävi eilen täällä kaupalla, mut ite ei tullu käytyä. No, kiitti. Mä pääsin suoraan kävelemällä enää. Kronofarmhan se olikin. Oli vähän nähtävästi ohjelmassa, ohjelmalehtissä oli väärin laitettu bändin nimi. Mut tosi hyvä paikallinen bändi. Mun mielestä käsityksen mukaan se oli jotain paikallisia bändejä. Et ihan
tymäkän puolen tunnin setin Radio Helsingistä Agella. Nyt lähdetään vilkaisee vöyhiä, se on tuolla Karlingissilla, niin ehtii sen käydä tsiikaamassa. Sillä on vielä puolisen tuntia settiaikaa jäljellä. Niin. Tuli sitten käyty vöyh kattomassa tuossa Karlingsteltalla. Tai sehän puolikas setti. Mut oli kyllä ensimmäinen kerta, kun kävin vöyhiä kattonut. Kävin kattomassa. Enkä hirveästi ole kuunnellutkaan. Jotenkin se ei ole oikein kolahtanut meikäläiselle. Mutta nyt kun näki livenä, niin se oli ihan hemmetin hauskaa musaa. Että sinänsä niin kun pitää antaa kyllä uusi mahdollisuus vöyhille, ihan ehdottomasti. Varmasti pistää tuonne soittolistoille. Aika lämmin tuo Karlingsteltta oli kyllä, että siellä ei hirveästi ilma pääs vaihtumaan, niin siellä oli kyllä ihan mukava hiki. Mutta me lähdetään käymään kaupassa ja ostamassa vähän juotavaa ja vähän suolasta, niin jaksaa paremmin. Eilen meinas vähän ehkä suolat mennä itsellään vähän turhan alas, että huomasi hyvin, ettei oikein niinku illalle mennä jaksaa. Mutta otetaan tänään uusi yritys, vähän paremmalla tuulilla. No niin, mä pongasin taas kadulta miehiä, joilla oli komiamman näköiset perinnepaidat päällä, nivalaisia, niin kertokaa vähän teidän tästä perinneryhmän seurasta. No niin, terve, joo, me ollaan nivalaiset Provinssirokissa perinneseuraa ja seura on perustettu vuonna 2001 ja siitä lähtien ollaan Provinssirokissa kuljettu, niin kuin se meidän suussa vielä taipuu, rokki, vaikka se on jäänyt jo pois, mutta ja sanotaan, että siitä lähtövuodesta asti niin melkein joka vuosi on oltu, että siellä 1-2 hassua vuotta on ollut pois jääntiä, mutta aika lailla joku on ollut joskus paikalla. Ja niin, lapsen syntymiä tai joo, koronaa tai joo, jotain vastaavaa. Niin, ja ideahan tässä nyt oli ihan tämmöinen kaveriporukan hauskan vietto ja muu, että mekin asutaan tällä hetkellä jo silloinkin, niin vähän ympäri Suomea, eikä sitten nähty niin kuin sen useimmin, niin ainakin oli se kerta vuoteen, milloin päästiin kokoontumaan ja pitämään hauskaa. Just. Ja katsotaan, on niin hieno, jokaiselle eriväriset paidat ja kaikissa kuitenkin lukee toi perinneseura. No, tää lähtee siitä, että joka vuosi on valittu eri paidan väri. Okei, eli tää hyöttiinko eri vuosien paitoja? On. Joo, niitä eri vuosien paitoja. Että en muista minkä vuoden väri oli pinkki, mutta se oli kolmannen. Musta oli ensimmäinen ja sitten on ollut värejä erilaisia ja ei niitä nyt joka vuodelle eri värejä ole, mutta niin. Tavallaan on valittu aina, että minkä värinen paita tänä vuonna otetaan. Just. Yksi noista pitää ottaa tästä hienosta korusta, mikä on. Niin, eli tää on niinku nivalainen suunnittelija tehnyt. Joo, eli siis ihan koruseppa on tehnyt tämmösen niinku hopeakorun. Siinä siis Nivalan vaakuna. Kyllä. No, niin.
Just. Rinki, niin sanottu rinki. Okei. Okay. Nivalan rinki. Just. Mutta ei mitään, muuta kuin hyvää festaria teille kaikille. Oletteko koko viikon, tai nyt loppuviikon? Kyllä, me kolme päivää. Kolme päivää, kyllä, kyllä. Joo, ei samoin, sitten... samoin sulle. Joo, kiitoksia. Kiitos. Joo, moi moi. Löysin Miina ja Ilonkin täältä. Ihmisten puistoko tää on vai mikä tää on? Niin täältä on vähän hengailemassa. Nyt on vähän rauhallisempi hetki, kun ei oo oikein mitään bändiä silleen. No itellä ainakin oli 6:00 alkais toi Ismo Alanko. Mitä muista, missä se Ismo oli? Oliks Ismo Woodlandilla? Ei kun päälavalla. Päälavalla olisi Ismo. Vähän näyttää taivaalta tummia pilviä. Vähän näyttää uhkaavalta, että saattaa rippata vähän vettä. Ainakaan sääennustuksen mukaan niin ainakin lauantai nyt on sateet peruttu, mutta sitä mä en usko kyllä ennen kuin sen näkee. On kyllä vähän tällaista jousen oloa. Ja somettamista. Nyt rippas pienen sadekuuron, niin piti vetää jo vähän niin kuin kelvut päälle. Me ollaan sen verran sokeristeet, että meidän piti laittaa päälle. No niin, nyt tuli käyty korkkaamassa se amfilava. Olipa hyvä tuuri, että mä menin käymään. Siellä oli toi Vilma jää yhtään tiennyt, että mitä sieltä tulee. Mut ihan järjettömän hyvä keikka. Siis tällaista konemusaa, kansanmusiikkiin yhdistävä artisti. Niin voi hemmetti! Sitten just tietysti siitä kansanmusiikista tuli mieleen vähän toi Pekko Käppi. Mutta tää on just sitä
festareita parhaimmillaan. Elikkä menet vaan vahingossa katsomaan, vahingossa, no tavallaan vahingossa. Menet vaan katsomaan jotain bändiä, mistä et tiedä yhtään mitään. Niin sitten löytää ihan tolkuttoman hyvän artistin. Tohon pitää kyllä ehdottomasti tutustua. Mitä kuitenkin tykkää tollasesta vähän niinku kansanmusiikin, vähän niinku hailungit ja vastaavat, niin toi kyllä uppos heviä ja syvälle sieluun, vois sanoa. Sitten olisi tänään vielä itellä Amorphis ainakin ja Inso, niin kuin Suolautasan. Semmosia. No Ville Valo voi olla, että menee kattoo. Se Ville nyt ei oikein meikäläiseen kolahtanut. Ei nyt himkään hirveästi, mutta ei toi nyt hirveästi ole tullut kyllä tutustuttuun Valon uuteen soolotuotantoon. Mutta kyllä varmaan tulee käytyy tsekkaamassa sekin sitten. We'll be right back.
Huomenta. Se olisi nyt päivä 3 provinssiin alkamassa. Pikkasen on semmoinen väsyneen olen, puolen neljän aikaa oltiin kämpillä. Tultiin taksilla sitten tuosta matkakeskuksesta. Eilinen oli kyllä hyvä päivä. Amorphis veti kovan setin. Se oli ehkä niin kuin eiliseltä niin kuin itselle ainakin niin kuin paras tai ykkösbändi. Ja tosiaan se Vilmajää oli todella hyvä siellä Amfilavalla. Se on just niitä parhaita, että löytää niin kuin uusia bändejä, uusia artisteja. Anatudea kävin vähän ohimennen katsomassa. Miina ja Ilo oli katsomassa niin kuin koko keikan, mutta mä sitä ohimennessä. Olihan se näyttävä lavashow ja energistä meininkiä. Ei siinä mitään. Nythän oli viimeinen Antin keikka provinssissa. Viimeinen taitaa olla sitten tuolla Ruisrockissa. Mitäs muita nyt sitten sinänsä? No Kronofarmi, joka aloitti päivän, se oli kyllä tosi hyvä. Tänään olisi sitten sellaista bändihyppelyä tiedossa on, nimittäin melkein joka lavalta saa hypätä seuraavalle lavalle. Tänään on aika paljon kattauksia. On Ginger ja Vendettiä ja tietysti sitten päätähti Ghosti.